Moro! Toinen viikko starttaa 7 viikon puristuksesta. Työpaikalla kello on 2 kahvit. Ja aivan äärimmäinen ylläripylläri rahkavälipolla. Kas. Tällaista syön täällä työmaalla. Viikossa saanut lisänimen Rahkaville rakkaalta työkavereilta, mikä on ihan ymmärrettävää, koska ovat kovin hämmästyneitä, että mitenkä joku voi tuommoista syödä koko ajan. Ruuat kulkee hyvin, treenit kulkee hyvin, ei oikeastaan mitään ongelmia. Unen tarve on lisääntynyt huomattavasti. Jos tonne 1 asti kekkuiluun joka yö, niin loppuviikosta on kyllä hankalaa saada itsestään revittyä tehoja enää salilla, että sen on huomannut nyt käytännön tasolla, että nukkuun on mentävä. Varsinkin jos reenit menee kovin myöhään, että pääsee illalla sitten vasta harjoitteleen niin salille, niin siinä on vaikeuksia sitten saada unen päästä kiinni heti salilta tultuaan, kun syö siinä sitten kaikki loput, mitkä kuuluu ja sitten koittaa nukkua, niin sen on huomannut, että se vaatii vähän niin kuin semmoista päätöstä sekin, että nyt pitää vaan mennä aikaisemmin nukkumaan, vaikka niin kauheasti heti väsyttäiskään. Tänään maanantaina lappuja on tulosteltu joka suuntaan, koska mun pääni ei muista kyllä, jos ei ole heti laput käsillä, niin ei hajuakaan mitä tapahtuu. Maanantai selkähauis ohjelmassa. Ei ihmeellisyyksiä. Semmoiset tempasta. Syödään välipalat ja sitten latarit vähän ennen 4 ennen kuin lähdetään salille päin. Pääsen varmaan vetäseen suoraan töistä salille ja tempaseen reenit ja sitten kotiin syömään ja muksujen kanssa touhua. Mutta hyvin rokkaa. Ei ongelmia. Jatketaan.